Kemiössä oli huhut kiertäneet, että heidän pidetyllä kirkkoherrallaan Henrik Florinuksella ja Halikon kihlakunnan kruununvouti Joakim Kardelingin vaimolla Kristiina Pratanalla, joka oli itsensä piispa Rotoviuksen tyttären tytär ja aiemman kirkkoherran tytär, olisi suhde, olihan heidät nähty usein iltaisin Dalkarbyn suolla yhdessä. Itse asiassa he olivat tavanneet jo parikymmentä vuotta aiemmin, ja ystäviäkin he olivat olleet jo pitkään, mutta tuskinpa kukaan arvasi, mihin kaikkeen tämä suhde johtaisi, monen ihmisen kuolemaan. Tätä Henrik Florinusta ei pidä sekoittaa hänen samannimiseen isäänsä, joka myös oli pappi, mutta myös tunnettu kirjailijana. Ensimmäinen uhri tässä tragediassa saatiin maaliskuussa 1704. Kirkkoherra Florinuksen vaimo Maria Pihl kuoli lapsivuoteelle. Erikoisen tästä teki se, että ennen kuolemaa imettäjä oli antanut hänelle vahvistavaa ruokaa. Asiaa ei tutkittu epäilyksistä ja puheista huolimatta vielä tällöin, vaikka ylijäänyt ruoka annettiin pappilan koiralle ja tämäkin kuoli. Osaksi syynä varmaan, että lapsivuodet kuolemat olivat niin yleisiä noihin aikoihin. Puoli vuotta myöhemmin pappilassa yöpynyt kruununvouti Joakim Kardeling löydettiin 22. syyskuuta 1704 pappilan vierestä myllypurosta kuolleena. Tapaus oli yritetty saada näyttämään onnettomuudelta. Tätä ei kuitenkaan uskottu. Pian tapahtumien todellinen kulku alkoi paljastua. Vahvasti epäiltiin, että kirkkoherra Florinus olisi yllyttänyt hänen sisaren poikaansa Jakob Peldania ja pappilan renkiä Juhan Eerikin poikaa surmaamaan kruununvouti. Ilmeisesti Peldan ja renki olivat pahoinpidelleet ja tappaneet kruununvoudin ja heittäneet sitten ruumiin puroon, yrittäen saada sen näyttämään siltä kuin Kardeling olisi humalassa tippunut hevosen selästä ja joutunut sitten veden varaan. Tapaukseen epäiltiin osallistuneen myös pappilan taloudenhoitaja Anna Pihl, joka oli aiemmin surmatun Maria Pihlin veljentytär. Anna Pihlillä oli myös suhde Jakob Peldanin kanssa. Seuraavan vuoden tammikuussa Henrik Florinus, renki Juhan Eerikin poika ja Anna Pihl pantiin Turun linnaan tutkintavankeuteen. Jakob Peldan oli heti murhan jälkeen paennut, joten häntä alettiin etsiä. Turun ja Porin läänin maaherra antoi kuuluttaa hänet. Muille maan maaherroille lähetettiin tiedustelu, jotka välittivät tämän kruununvoudeille ja kaupungeille. Sitten tiedustelu kuulutettiin kirkoissa. Pian Jakob Peldan löytyi isosta kyröstä, minne hän oli paennut isänsä luo, joka toimi siellä kappalaisena. Kuukauden sisällä myös Jakob Peldan oli vangittuna Turun linnassa. Vankilan johtajana toimineen vahtimestarin oli maaherran käskystä huolehdittava, että Jakob Peldan on eristettävä muista. Mutta vahtimestarilla oli apunaan piika huolehtimassa vankien ruokkimisesta. Tämä piika oli Kaarin Andersin tytär, joka oli ennen palvellut Kemiön pappilassa ja tunsi syytetyt, ja Juhan Eerikin poika tuntui olevan läheinen hänelle. Florinus sai suostuteltua Kaarinin välittämään viestejä Peldanille. Viesteissä Florinus suostutteli Peldania pysymään vaiti, luvaten tälle hevosen ja rahaa. Juhan Eerikin poikaa hän kehoitti perumaan tunnustuksensa. Kaarin jäi kuitenkin kiinni viestien välityksestä ja sai myöhemmin rangaistuksena 20 paria raippoja, 3 lyöntiä parilta. Syytetyt kuljetettiin useaan kertaan käräjille Kemiöön. Lopulta 2. päivä toukokuuta 1706 Turun hovioikeus antoi päätöksen jutusta. Jakob Peldanilta ja Juhan Eerikin pojalta lyödään kädet irti ja sitten päät, ja heidät pannaan teilipyörälle. Anna Pihliltä lyödään pää irti ja sitten hänet poltetaan roviolla. Henrik Florinilta murretaan ensin luut, sen jälkeen pää irti ja lopuksi hänet asetetaan teilipyörälle.
Itse teloituksista ei ole jäänyt kuvausta jälkipolville, mutta tuomiot pani täytäntöön pyöveli Göran Keikkeli Kaarinan puolelle rakennetulla teloituspaikalla toukokuun 28. Teloitusta edeltävänä päivänä Henrik Florinus tunnusti myös antaneensa myrkkyä imettäjälle, joka ruokaan sekoitettuna tappoi Maria Pihlin, eli tämäkin murha ratkesi. Kristiina Pratanas sai elää pitempään, koska hänen ei katsottu olevan suoraan tekemisissä murhan kanssa. Mutta 29. huhtikuuta vuonna 1707 Turun hovioikeus määräsi hänet mestattavaksi. Syynä, että hänen oletettiin tienneen miehensä murhasta ja ainakin hän oli syyllistynyt huoruuteen Henrik Florinuksen kanssa. Saman vuoden toukokuussa pyöveli Göran Keikkeli löi Kristiinan pään irti Kemiön kirkolla. Näin tämä onneton suhde otti 7. uhrinsa. Kiitos, jos katsoit videon. Tilaa toki kanava, jos tällainen sisältö kiinnostaa. Moi!